Good morning, Vietnam! This is Radio NBC, and my name is Jack Russell. No, ei niitä oo. Vitsi vittinä. Tämä on siis oikeesti T-vlogi, ja minun nimi on Tinke. Tutummin. Ei nyt ole pakko tehdä vähän tommonen spesiaalimpi aloitus, kun tänään on 22. päivä maaliskuuta. Ja sehän on minun syntymäpäivä. Happy birthday to me! Voisi sanoa niin. Joo. Mitäs teille kuuluu sinne peikon toiselle puolelle? Tai no, niin. Voitaisiin katsoa tää puhelimellekin. Viime viikko meni ja oli. Miten meni? Oli vähän semmonen, miten se nyt olis, toiminnan täytteinen, ihan oli aika paljon tekemistä ja kouluhommiakin saatiin jonkun verran aikaiseksi ja toisikin sitten hommailtiin noita koneita kuntoon. Ihan semmonen perusviikko oikeastaan muuta, mutta pikkusen tuli hommat on vähän ylimääräisiä, niin nyt on ihan viikonloppu kohdillansa. Ihan tulee aiheeseen. Niin, sitä on tätä maailmankin kulettu nyt 400. Kuulostaa varmaan aika hirveitä, tuli sanottuna, mutta niiden, joiden matikkapää ei ole oikein ihan kohdilla, niin 25 vuotta. Ja siinä on kyllä jäänyt tapahtumaan, vaikka sun mitä. On tavattu taivuselänettä ja on nähty fightereita ihan formuloina ihan oikeesti. Tai no, en liittuvana formulana, mutta ihan niin kuin runko en moottoria. Se on tullut nähtyä ja kouluri on tullut käytyä ihan riittävästi minun mielestä ja sitten vaan jatketaan eteenpäin. Nyt en tällä viikolla vielä kehitellyt mitään semmoista ihan yber-aihetta, että mistä ihan pelkästään voitaisiin jutella, mutta mulla oli joku mielessä maanantaina. Ja minun olisi varmaan pitänyt se vlogi silloin tehdä. Ei anteeksi, mitä se torstaina meni eilen. Mutta oli vähän siirretä, niin en sitten joutanut yksinkertaisesti tekemään sitä. Ja kun oli parturia ja niin näkyy vähän on lyhkäsempi fleidaa. Vähän ihmisemmä löydin taas. Parta jos vaan tukka lähtee. Eikö se niin mene ajan mukaan? Pelekki on pelailtu ihan suhtuvin Starcraftia. Jatkuu. En vieti paljastaa mitä siinä tapahtuu, jos et ole itse pelannut Starcraft 2 High of the Swarmia. Suosittelen sitä lämpimästi, että pelatkaa sitä. Ostakaa. Se on lisäosa, eli vaatii sen alkuperäisen Starcraft 2, eli Wings of Libertyn toimijakseen, mutta kyllä se on se lisäosa kannattava ostos. Ja sen verran tuota tarinaa jatkaa, että se tuo vähän syvyyttä siihen. Meinaa vähän röyhtää, että kun tuota alettua tuplajuomaa tälle isiltä yksi lasi, jotta ihme kohviinia. Meinaa vähän pistää ilmoja liikkeelle, mutta onneksi ei tule tuota yläpäästä eikä tuota alempaa. Olkaa vaan hyvää tiijosta. Mutta joo.
Eipä sitä oikeastaan tällä viikolla ole mitään semmosia isompia juttuja tapahtunut. Ajattelin, että ensi viikolla ottais ihan taas. Niin, kun semmoinen. Ensi viikolla pääsi jo viikko. Silloin en ehkä teikkää tuolla perjantaina, vaan saatankin jo tehdä aikaisemmin sen vlogiin, eli enpä tiedä milloin se jää yllätyksessä. Mutta epäisin, että keskiviikkona ehkä. Mutta se on vielä ehkä asteella. Nyt tuli tuota käytyä keinaamassakin tänään. Tänään. Ja no ei sitä ennätyksiä taas tehty, mutta tuota semmonen aika basic sarja. Siinä 140 molemmin puolin. Ihan jees. Voisi sanoa. Ja ajattelin tossa kun sain sen verran syttelyrahaa, niin jos tekisin semmoisen jutun, että ostaisin sitten itse paikkopallon niitä rahoja ja sitten vähän myös säästönkin, niin siinä olisi vähän sitten jännitettävä, että saapii vähän tuosta parantua. Kun meillä aina niissä paikkotilanteissa, eli siis siinä, että ensimmäinen heitto, jos ei kaikki keidät kaadu, niin sitä kutsutaan sitten paikkotilanteeksi. Niin meillä on aina välillä jää sillä, että ihan yksinkertaisia paikkoja jää sitten paikkaamatta, niin ajattelin, jos se sillä helpottuisi. Mutta eipä sitä tiedä, eipä sitä tiedä. Niinhän paljon tuo muuten tuo näyttö antaa teille tuota valloa, kun minä ei sitä itse näe. Sanokaa te, jos viititte. Ei ole pakko. Niin. Sitä pelivlogi juttua minä olen miettinyt, että jos minä teen sen sille toiselle kanavalle, jonka minä jossain välissä julkaisen, niin siinä minä teen ne videot sitten. Ja siitä kysymys vastaa videosta, niin sen verran, että niitä ei ole niitä kysymyksiä tullut kuin yksi. Mutta se oli sen verran hyvä se ensimmäinen kysymyssarja, että jos niitä ei tule niitä kysymyksiä, niin minä silti vastaan siihen se yhteen kysymykseen videolla. Se on ihan puhdas lupaus. Että se on ihan sitten spesiaali video omistettu sille kysyjälle. Tehdään näin. Mutta joo, aika 10 minuuttia lähentelemään, niin minä alan tein päästä sinulle muihin hommiin ja katsomaan vaikka muita videoita tuosta vasemman puolen listasta. Tai siis oikein. Lippu minkälainen asetelma sulla on käytössä. Vai katsotko peräti koko ruudulle? Tätä komeutta. En ole edes katsonut ikinä, että minkälaisia noita lisää tai videoehdotuksia siihen tulee näiden minun videoiden lisäksi. Sillä voi olla ihan mielenkiintoisiakin joissa kiinni. Katsotaanpa vaikka ihan huviksi tässä tuosta ensimmäisestä, mitä se ehdottaa. No joo. Tinkerbell Half Marathon. Jaa. Ja what is like to be Irish? Kuuluu, mielenkiintoista. Ja sitten on näitä minun vlogeja. Nää. Ei jakso. No joo. Se, no minä lopetan nämä läpinnät siihen. Mä oppin asema porunta. No enkä ruppe. Ei vitsi. No ei ehkä. Myöhemmin illalla sitten. Mutta nyt minä alan
valloittamaan maailmaa, tai sitten minä alan alamaan, ajamaan rekka-autoa, eli pelaamaan. Nähdään taas ensi viikolla. Morjes.